suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Elikkä Devaltin akkunaula ja minä kun sain tämän kässin, niin tää oli just tullut huollosta. Ja se ei upottanut noita nauloja. Siitä upposi ehkä niinku tuommoisesta 40 naulasta, niin varmaan joku puolet suurin piirtein. Ei aina enemmän ja joskus enemmän ja vähemmän, joskus saattoi upottaa jopa koko naula, mutta tuota. Sitten rupesin tuota niin sottomaan tätä, että mitenkä tää pelovaa ja ne ei ollut sillä huolossakaan saanut tätä pellomaa. Ja ensinhän se yleensä itsellä on ollut niinku semmoinen mentaliteetti, jotta jos rupeaa niinku jotain, josta niinku vikkoa hakko, niin pitäisi selvittää se, että tuota, miten se pelloo. No tässähän on tuota niin, tämä vasara. En minä tiedä, että onko tämä nimeä, mutta minä sanon tätä vasaraksi. Niin tämä niin kuin lyöpi sen naulan. Sinne tämä, niin kuin tämä vasaran pie. Ja tämän pitää pystyä vapaasti tässä liikkumaan. Niin ensimmäinen on tietysti se, että se ei niin kuin jumita tähän mitenkään. Eli tuota, periaatteessa näihin pitäisi olla puhtaat ja voidellut. Mutta ei millä tahansa voiteluaineella. Eli jotta tämmöistä kuivavoiteluainetta sen pitää olla. Koska jos sen tavallisella öljyllä voitelet, niin siihen tarttuu kaikki paska kiinni ja lisäksi se väkisinkin lentää tähän ossaan, mihin se ei saisi lentää, eli tähän kitkaossaan. Kun tuota, tämän pitää olla täysin öljytön, koska tämä tarvitsee tuo kitko. Mäpä näytän. Eli tuota. Katsottas. Eli tuolla näette nuo rullat tuolla. Tuo pyöri, tuommoinen väkipyörä on tuossa pyörä. Ja kun tuota, eihän teillä ole naulia. Vittu on saatana, hyvä. Mä pääsen sitä minnekälle, kun ei ole vasa. Mutta tuota, kahtokkeen. Tuo solenoidi sitten, aina kun minä painan liipasinta, niin tuo solenoidi naksauttaa niin kuin se on tuossa välissä kulukko niinku tämä vasara. Tämä. Tullaan niinku tuohon väliin. Tuonne väliin. Ja se niinku puristuu tuon vasaren ja tuon tuo vasaren ja tuon väkipyörän ja tuon solenoidin väliin. Nuunikka. Ja se tarvitsee sen kitkan. Ja jos tuolla on pasko tai tuonne pessy vähänkin öljy, niin se ei lyö sitä lähellekään pohjaan, koska siellä ei riitä se kitka yksinkertaisesti. Ja että saataisiin poistettu se paska sieltä ja parannettu sitä kitko, niin pannaan sinne tämmöistä elektroniikkaspray. Tää on niinku, mitä tässä nyt lukkoo? Hajottaa liian paineen ja vaikuttavan aineen ansiosta, haehtuu täydellisesti. Puhdistaa mikroskooppisen tarkasti kaikki, missä vaaditaan nopea vaikutusta ja ehdotonta puhtautta. Niin tää on niinku oikea aine, joku tämän tyyppinen aine tähän. Ei missään tapauksessa mitään öljyä eikä semmoista, koska silloin se ei pelloa. Mutta sitten tää on siitä niipukas, että tässähän se pitää se voitelu olla. Ja samoin tässä käreessä tiellä pitää olla voitelu, mutta se jumittaa tuota. Eli me on laitettava tämmöistä kuivavoiteluainetta. Siihen ei missään tapauksessa sitä öljyä, koska se öljy roiskuu sitten ympäri ämpäri. Ja puuttuu se paska siihen kiinni. Niin se on oltava jotain tämmöistä. Ja tuota, nämä olisi niin kuin hyvä puhistella tuota niin, nämä kaikki kitkapinnat puhtaaksi. No, nyt ne on näkyy suhteellisen puhtaat oleva. Mutta tää on ihme vehe. No, eihän tunti ihan puhas ole. Tää on ihme vehe tuota. Tää on helvetin niipukas.
näkyy, että tämä pello on suunnilleen viikon, kun tämän puhista. Mutta jos tämä niinku piästää paskottumaan yhtä, niin tämä alkaa heti temppuilla. En tiedä, onko tämä niinku tyypillistä tälle naulanmallille tuo temppuilu, vai että onko tässä joku mitä en ole vielä niinku kekkassu, että mikä juttu tässä voisi olla. Ja jos jollain on tämmönen naula, niin olisi kyllä mukava kuulla, että miten on pelannut. Ja mitä kaikki temppuja on mahdollisesti tehnyt. Et nythän tää luultavasti pello on ihan... On vähän joku naula siinä. Se on ihan tyhjäksi jotain, kun tässä nyt jäpitu muutama naula. Mutta pannaan muutama naula sinne ja Vittu kun jää vielä tuo kulkuma. Perkele, tullut tuolla. Mitä se upottaa ihan? Ei siinä ole mitään. Ei siinä ole mitään. Kun se on puhas tuo. Mut se tosiaan, jos se on vaikka viikkokauden puhistamatta tuo vehe, niin se lopettaa, se alkaa heti temppuilla. Ois mukava tietää, että jos jollain on tämmönen naula, jotta miten se on pelaanut ja onko ollut mitään ongelmia ja mitä temppuja. Tässä ainakin on ollut kyllä, että mutta tosiaan tuolla tavalla, kun sen pitää oikein puhtana, niin se on pelannut ihan välttävästi sanottuna näin. Ja varsinkin jos ylöspäin lyöpi nauloja, niin silloin se pitää niin kuin pitää vielä enemmän, vielä useammin puhisto kuin mitä normaali käytös. Mutta semmoinen ainakin noilla tavoilla sopii niin kuin elvytettä.